Lähdetään kysymään, mitä asiakkaan lähti tänään kaupasta mukaan. No mitäs lähti tänään kaupasta matkaan? Oletteko te varmaa, että te haluatte tietää? Kyllä me halutaan. Mä oon siis cola-addikti ja mä rupesin käymään sittarissa, koska täältä sai tätä, minkä litrahinta on vaan 50 senttiä. Mä olen lähdössä riparille ja on pakko saada aamulla itsensä liikenteeseen, joten siis tätähän riittää. Mut sitten piti ostaa tämmönen rajauskynä, että ne ei säikähdä aamulla, kun ne näkee mut näyttää niinku suunnin piirtein normaalilta. Tällaisia tänään. No tarjousjäätelö, tarjousvoi ja sitten jotain muutakin vielä. Noilla pärjää muutaman päivän. No ehkä muutaman päivän, joo. Silmälasien pyyhkeitä, ettei vaan rillit mene likaseksi, ja uutta limonaaria suosittelen erittäin paljon maistamaan, jos ei ole maistanut, ja samoin appelsiinisuukkoja. Ne on kyllä nyt isoimmat, mitkä lähti tästä mukaan. Hei, nyt oli päivän parhaat ostokset. Kiitti sulle ja hyvää päivänjatkoa. No niin, kiitos. Kommentoi, jos haluat part 2 ostosten esittelyistä.